No niin, morjesta taas kaikille. Se oli CMK täällä ja jatketaan Creepypastaa suomeksi sarjaa jälleen kerran eteenpäin. Osa numero 16 tulee käsittelemään sellaista aihetta kuin... Cupcakes. Cupcakes? Cupcakes. Jees. Eli leivonnaisiako? Vai? Mitäs helkkaria? Puhutaanko me Creepypastaa suomeksi sarjassa leivonnaisista? No, ei tietenkään puhuta. Ja mä en oikeastaan usko, että kukaan ajatteli noin. Vaikka ei olisi nähnyt yhtäkään videoita vielä tästä sarjasta. Mutta siis me voitais aloitella sanomalla näin, että mä veikkaan, että tää herättää ajatuksia melkein kaikissa katsojissani, jotka ovat My Little Pony-sarjan faneja. Sillä kyse on varsin suositusta ja järkyttävästä fanficistä. Ja kuten videon alussakin varoitin, niin mainitsen vielä tässä, että seuraavan videon sisältö voi olla monelle varsin häiritsevää tai vastenmielistä, etenkin My Little Pony-sarjan faneille. Equestria Daily, MLP-sarjan fanisivusto, on kuvailut fanfickia karmivimmaksi, röyhkeimmäksi, epämiellyttävimmäksi ja eniten traumatisoivaksi kertomukseksi koko ponien historiassa. Aikamoista, eikös tämä? Cupcakes. Cupcakes. Löydettiin ensimmäisen kerran 4chan-nimisestä sivustosta. Tai tälleen tarkemmin sanottuna kuvasivustosta, jossa siis oli jonkinlainen kuva fanficistä, mutta itse virallista päivämäärää, milloin se sinne ilmestyi, ei ole kenenkään tiedossa. Erään viittauksen mukaan kuitenkin fanficin episode 12, eli 12 osassa, ollaan saatu ainakin sen verran selville, että varhain mahdollinen päivämäärä olisi 7. tammikuuta vuonna 2011. Ja minun täytyy sanoa ennen tätä, en ole mikään MLP-fani, enkä sarjan ekspertti. Kunnioitan kaikkia Broneja ja Pegasistereitä paljon, tunnen hienoja ja mukavia ihmisiä, jotka seuraavat My Little Pony-sarjaa, eikä minulla todellakaan ole mitään sarjaa itseään vastaan. Tämän sanoin siitä syystä, että minulta on aika useasti itse asiassa jopa kysytty, että jos sattuisin olemaan Brony. No, nyt tiedätte vastauksen, eli siis en ole hater eikä Brony, vaan neutraali, jos näin voisi sanoa. Ja tosiaan en ole mikään ekspertti, joten en ehkä tiedä tai tajua ihan kaikkea tästä yhtä hyvin kuin useimmat Brownit ja Pegasisterit. Mutta nyt siirrymme yhdessä katsomaan virallista Cupcakes-videota YouTubessa. Videon jälkeen kerron vielä muutamia faktoja ja oman mielipiteeni. Tervehdys, armon kansalaiset! Se olisi MK täällä, ja miksi mä sanoin tolleen? Mä en ole koskaan sanonut armon kansalaiset. No ihan sama. Nyt tsekataan My Little Pony Cupcakes Official HD-video ja... Contradiction! Ei ole HD-laatu! No ei tää silleen mikään huonolaatuinen video on, mutta... Tää on siis video siitä fanficistä. Tässä ei ole mitään dialogia, tää menee musiikilla. Tää on tämmönen niinku... Mikä esittää ne actionit, mitä tapahtui siinä fanficissä. Silleen niinku... Voisiko sanoa virtuaalisesti. Ja... Aika paljon viewsei, likeja ja dislikeja, kuten huomaatte, niin mä oon antanut dislike, koska ekan kerran kun mä katoin tänne, en tykännyt oikein ollenkaan. The following cartoon contains scenes of graphic violence and gore and may affect the appreciation of certain My Little Pony characters. Viewer discretion is advised. Että siinä kuulitte. Vaikka en oo sarjan fani, kuten on totenut tässä, niin en oikein tykännyt tästä videosta. Ja ekan kerran kun mä katoin tänne, no se oli vaan ällöttävää. Mä tuun oikeastaan puhumaan siitä sen enemmän tän videon jälkeen, että... Mä en tiedä, miten mä nyt tuun reagoimaan tähän, kun mä oon nähnyt tän jo 2 kertaa. Sitä on vaan niin helkkari video. Ja... Siis tosiaan nämä hahmot, mitkä on tässä... On Rainbow Dash ja Pinkie Pie, sen verran mä kuitenkin tiedän. Ja Pinkie Pie on tämä... Pinkie Pony ja... Sitten Rainbow Dash on tämä uhri, eli tää sininen poni tässä, ja... Siis tosiaan, jos ootte sarjan faneja, niin älkää vihatko mua tän takia. Koska tätä on muutenkin pyydetty muuta niin paljon, että... Niin... Mä en mene sanomaan siitä sen enemmän, mutta... Näköjään on... Axe time! Kirvesaika. Ei mikään hammer time ihan, mutta... Tää on jo, mä perun mun sanat, jos tälle sopivasti tuli joku... Okei, mun ei pitäisi vitsailla tosta helkkari. Toi hymy on niin sadistinen ja silleen psykopaattinen.
Mä en tiedä, pitäisikö mua olla hiljaa tän aikana vai puhua enemmän, koska se juttu oikeastaan on, että mä tuun puhumaan tästä tai niinku selittää mun mielipiteet tän videon jälkeen. Niin, mä en viitti mun mielipiteitä tässä samalla kertoa, kun mä katon tätä. Niin. Voi helkkari. Ei tää nyt niin paha oo, ainakin kun mä oon nähnyt tän pari kertaa jo, mut... Oikeesti, mitä vittua mä katon? Mihin mun elämä on mennyt? Escape! Joo! Sairasta! En voi muuta sanoa, mutta nyt siirrytään sitä jälkikommentteihin ja mä toivon, että ei tää aiheuttanut kenellekään MLB-sarjan fanille tai kenellekään muulle mitään traumoja. Että tosiaan, I have had my dislike. En tykkää itsekään tästä videosta, mut jes, se olis morjes. Mitäs mieltä olin videosta? No olen nähnyt tämän kerran myötä videon yhteensä 3 kertaa, sanoisin jo. Joo, kyllä se on 3 kertaa. Ja ensimmäinen kerta oli joskus hiljattain sen jälkeen, kun aihe ehdotettiin minulle. Ja ajattelin katsoa videon yksin kotona joskus keskiyöllä kännykästäni. Täytyy sanoa, että olin ällöttynyt. Ehkä pienesti järkyttynyt. Vaikken sarjaa seuraakaan, jonka olen jo pari kertaa tässä sanonut. Enkä ole sarjan fanien tavalla kiintynyt mihinkään hahmoon. Niin kuitenkin kävi sääliksi tätä Rainbow Dashia. Se mikä teki tästä karmivan oli mielestäni se, että se oli niin sopimatonta. Tuon kaltaisten hahmojen keskuudessa tuskin kukaan voisi odottaa jotain tämän kaltaista. On eri asia, jos tällaista tapahtuisi sarjassa, jossa ollaan sarjamurhaaja, sekopäitä tai henkisesti hyvin sairaita. Mutta vaikka fanfictionia onkin, niin tämä on vain niin sopimattoman tuntuista värikkäitten ponien keskuudessa. Lyhyesti mä voisin vielä kuitenkin juonta selostaa, sillä sitä ei itse videossa niinkään paljon ilmennyt. Eli kuten videossa ilmeni kuitenkin, niin juoni kertoi 2 ponihahmosta, Pinkie Piesta ja Rainbow Dashista. Dashin olleen uhri ja Pinkie Pie tappaja, kuten varmaankin lienee selvä jo. Nämä 2 päättivät sitten tavata Pinkie Pien talolla, jotta he voisivat yhdessä leipua vuokaleivoksia, eli cupcakeseja yhdessä. Tämä on varmaankin viittaus Pinkie Pien Cupcake-lauluun erässä My Little Pony Friendship is Magic-episodissa. Kohta Dash tajuaa kuitenkin olevansa ainesosa Pinkie Pien reseptiä, ja silloin Pinki nukuttaa hänet. Ja loput tiedättekin jo. Videossa ei kuitenkaan ollut mitään dialogia tosiaan, joten sen verran voisin mainita vielä, että Pinki vihjaili Rainbow Dashin olevan se salainen ainesosa, koska hänen numeronsa tuli viimein. Eli englanniksi sanottiin siis Your number came up. Mitäs helkkaria se sitten tarkoittaa? Ja mikä vastenmielisintä on se, että Pinkie Pie jatkuvasti vitsaili siitä, kuinka hän suolisti ja teloi Rainbow Dashia, samalla kiittäen Dashia avusta, kuinka hyvä, auttava ystävä hän oli tilanteessa. Ja vielä tämän lisäksi hän oli pettynyt Rainbow Dashin reaktiosta ja siitä, kuinka häneltä puuttui kovuutta ja kestävyyttä. Vitun friikki. Kun asiat kuvailee tuolla lailla, niin se saa sinut kyllä reagoimaan jotenkin. Kuten jo aikaisemmin sanoin, niin järkytyi pienesti tästä, vaikkei sarjaa seuraillekaan. Ja se kaikkien muiden asioiden lisäksi osoittaa, kuinka karmivaa tämä fanfikki oikeasti on. Tämän ansiosta siitä on tullut ehkä se suosituin MLP-sarjan fanfiction koko sarjan keskuudessa. Niin paljon kuvia ja keskusteluita kuin siitä on syntynytkin. The Protectors of the Plot Continuum wiki on listannut Cupcakesin 1 legendaarisimmiksi bad ficiksi. Eli aika selvästi erittäin hyvä fanfic. Ei kun bad tarkoitti just sitä toista, niin. Sarjan fanit ovat reagoineet tähän varsin dramaattisesti, mikä ei ole mikään yllätys oikeastaan. Ja kun useimmat vain vihaavat ja halveksivat sitä, niin jotkut ovat saaneet päänsä kirjoittaa tarinan kokonaan uusiksi. Ei kuitenkaan mitään happy endingiä lisätäkseen, vaan sen sijaan vaihtoivat kidutettavan hahmon. Eli vaihtoivat Rainbow Dashin johonkin toiseen hahmoon. No, ainakin Rainbow Dash on turvassa nyt, vai? Fanficista on tehty useita erilaisia versioita, ja muutaman jatko-osankin se on vissiin saanut. Ainakin Rocket to Insanity
on yksi noteraamista jatko-osista, jossa Cupcakesin kaltaiset tapahtumat ilmestyvät joka yö Rainbow Dashin uniin, ajaen hänet hulluksi. Tästä sarjasta on noussut esiin erilaisia kauhutarinoita ja pelejä, ja useimmat ovat aika hyviäkin. Siis siinä mielessä, kuinka kauhistuttavia ne osaavat olla. Yhtenä hyvänä esimerkkinä on Luna Game, josta saatan tehdä jonkinlaista videota tulevaisuudessa, sillä jonkin verran sitäkin on pyydetty. Mutta kokonaisuudessaan annan Cupcakesille kauhuarvosanaksi 9/10. Ajattelin aluksi, että olisin antanut vähemmän, mutta mun syy olisi ollut se, että mä pidän tätä tarinaa niin vastenmielisenä, etten halua antaa hyvää arvosanaa sille. Kuitenkin sehän on yksi tarinan pointeista, se että se on tällainen vastenmielinen. Ja se on onnistunut sen toteuttamisessa erittäin hyvin. Täydellistä arvosanaa tämä ei siis siitä syystä saanut, että tästä vaan mun mielestä puuttuu jotakin. Ja mä en osaa tarkasti selittää sitä. Ehkä sarjan fanit tuntevat tässä enemmän kauhua ja vastenmielisyyttä kuin minä, ja antaisivat ihan 10/10 itse. Mutta 9/10 on viimeinen ja virallinen arvioni. Tähän loppuun olen ajatellut vielä ilmoittaa jotakin. Creepypasta-videoita on pyydetty nyt melkoisesti, ja suomennoksia ollaan lähetetty mulle aika paljon, josta olen kiitollinen. Olen otettu, että pidätte näistä videoista, ja koska erilaisia pastoja ollaan nyt ehdotettu mulle niin paljon, etten oikein tiedä, mistä tekisin seuraavaksi, niin mä oon ajatellut, että kommentoisit, että mistä creepypastasta haluaisitte nähdä seuraavaksi videota. Ja eniten ääniä saanut creepypasta on ensi jakson aihe siitä syystä. Koska kommentteja kuitenkin tulee joka päivä jonkin verran aina näihin videoihin, niin mä asetan rajaksi 3 päivää. Eli teillä on toisin sanoen 3 päivää aikaa äänestää seuraavan niin kuin videon aihe. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Painakaa tykkäysnappia, jos piditte, ja kommentoikaa, sillä kommentteja on aina kiva lukea. Tilatkaa, jos olette uusia ja haluatte lisää. Eipä muuta, se olisi meikän kannalta morjees. Pinky, what are you doing here alone in the dark? I'm not alone in the dark.